on Pirratti Savolainen. No kato Pirratti Savolainen. Siinä jotakin on herkkeä ja kaarista, kun hän purasoo rehunaarista. Naiset tämän kylän tietää sen. Tuo mies on lemmen jättiläinen. Sitä naiset jo kuiskii torilla, kun viime yönä on ajanut nää orilla. Se on iso ja karvainen, mutta luonteeltaan niin karmainen. En tunnista sitä kyllä turisti, ei ahitaksi joka ohitteessa huristi. Mutta Maikkiko emäntä nuopuri mulle hiljoo kuiskas sen. Hän on Pirratti Savolainen. No eikö Pirratti Savolainen? Aina tolaltaan. En tunnista sitä kyllä turisti, ei ahitaksi joka ohitteessa huristi. Mutta Maikkiko emäntä nuopuri mulle hiljoo kuiskas sen. Se on Pirratti